Yari goes to the dentist. Jari menee hammaslääkäriin. Hän on ulkona. Hän avaa oven. Jari on sisällä. Hän sanoo, hei, Jari odottaa hetken. Hammaslääkäri Liisa tulee. Liisa sanoo, hei Jari, tervetuloa. Jari ja Liisa menevät huoneeseen. Huoneessa on iso tuoli. Jari istuu tuoliin. Liisa kysyy, onko kaikki hyvin? Jari vastaa, kyllä, kiitos. Liisa laittaa kirkkaan valon päälle. Liisa laittaa hanskat käteen. Hän katsoo Jarin suuhun pienellä peilillä. Liisa on varovainen. Liisa sanoo, hampaat ovat puhtaat. Liisa pesee Jarin hampaat pienellä harjalla. Nyt on pesun aika ohi. Jari huuhtelee suunsa vedellä. Vesi on raikasta. Liisa sanoo, nähdään ensi vuonna. Liisa antaa Jarille lahjan. Se on uusi hammasharja. Jari lähtee kotiin. Hänellä on hymy suussa. Hammaslääkäri on kiva paikka.